mun intohimo työn ulkopuolella niin on varmaan niin Amerikan autot. En pelkästään niistä autoista, vaan oikeastaan koko tähän seneen liittyvästä niin kuin tunnelmasta ja fiiliksestä ja ihmisistä. Ja sitten siinä samalla sitten kun ruuvailee autoja, niin saa ratkaista ongelmia ja oppia uutta ja sitten nauttia sitten siitä ajamisesta. Mä oon kasvanut niin kuin nuoruuteni niin pääkaupunkiseudulla ja sitten muuttanut tänne Satakuntaan. Asuin täällä melkein 10 vuotta ja sitten työkuvioiden takia muutin takaisin pääkaupunkiseudulle. Sitten mä olin 5 vuotta siellä ja sitten mä totesin, että mä haluan takaisin. Täällä on elämänlaatu on mun mielestä paljon korkeampi. Ihmiset on täällä hyvin sanotaan välittömiä, kiinnostuneita. Mä koen, että ihminen niin kuin merkitsee jotakin. Ympyrät on pienemmät, niin pystyy niin kuin tavallaan luomaan semmoisen kontaktin siihen esimerkiksi alihankkijaverkostoon. Vahvin arvo on kyllä kotimaisuus. Meidän kaikkien pitää niin kuin ymmärtää se, että jos me suositaan kotimaista, niin me voidaan kaikki niin paremmin. Silloin meillä syntyy enemmän työpaikkoja, että täällä vaalitaan niin kuin työnantajia, täällä vaalitaan työpaikkoja. Lähes 20 vuoden kokemus niin tästä Porin seudusta, niin kyllä mä niin kuin sanoisin näin, että kunta on kiinnostunut yrityksestä ja halutaan pitää niin kuin huoli siitä, että yrityksen toimintaympäristö on niin kuin oikeanlainen.